Euroopan ja Suomen viranomaiset varoittavat virtuaalivaluuttojen riskeistä. Virtuaalisia valuuttoja on syntynyt satoja viime vuosina, niistä tunnetuin on bitcoin. Yksi uusimmista virtuaalivaluutoista, OneCoin, houkuttelee tavallisia ihmisiä, mutta arvon noususta ei kuitenkaan ole takeita. Virtuaalivaluutta Bitcoinin vanavedessä on tullut arviolta satoja uusia yrittäjiä. Yhden uuden virtuaalivaluutan OneCoinin taival alkoi tammikuussa kolmen viikon ikäinen OneCoin herättää nyt virtuaalirahoista eniten keskustelua ja epäilyjä. Onecoinin perustaja ja omistaja, bulgarialainen Rusaihnan Toova, kävi Helsingissä markkinoimassa valuuttaansa. We want to make a coin for the people and not a coin for the high-tech people. And I have not seen cryptocurrency being marketed properly by business people. OneCoinin tapauksessa itse virtuaaliraha on ainakin alkuun toissijainen seikka. Asiakkaille myydään OneCoinien sijaan jopa tuhansien eurojen koulutuspaketteja, muun muassa virtuaalivaluutta sijoittamisesta. I believe that people should know what they do and how they use it instead of just buying something that they will never make it work. Kyse on verkostomarkkinoinnista, jossa kouluttautumisesta ja uusien jäsenten rekrytoinnista saa epäsuorasti uutta virtuaalivaluuttaa. OneCoinia epäillään tällä hetkellä pyramidihuijaukseksi. OneCoinin perustaja itse puolustaa tuotetta. Euroopan pankkiviranomainen ja Suomen pankki varoittavat virtuaalivaluutoista. Virtuaalivaluuttoihin tänä päivänä sisältyy todella suuria riskejä. Sen arvon heilahtelun ja sen yleisen ää, takaisin lunastettavuuden, hyväksyttävyyden ja sitten rikosalttiuden muodossa. Kehottaisin kyllä jokaista hyvin tarkkaan perehtymään siihen, mitä heille tarjotaan ja, ja pohtimaan omalta osaltaan, että, että mistä tuotteesta mahtaa olla kysymys. Yhtiön mukaan OneCoinilla on yli 70 000 jäsentä ja suomalaisia näistä on yli 2500.